Hei, tervehdys ja päivää kaikille taas pitkästä aikaa. No niin, nyt on vihdoinkin videoa tulossa, että jee. Paitsi että tällä kertaa se on Jonne Opsia ja Jonne Warfare 2, mitä onkaan. Mutta ihan sama, mä nautin tästä pelistä. Mä nyt voisin tän ekan niin kuin Black Opsin skenaarion selittää teille, että mä nyt selitän kaikki, mitä tästä klipeissä tapahtuu ja miksi mä oon tälleen hienosti leikkinyt. Tuossa alussa oli niinku hienosti näkyy Claymore-tappo, tai siis Claymore-tappo ja tappo, mihin mä en kuollu. Claymore pamahtaa sentin päässä jaloista, mutta what up, mä silti selviän siitä niinku ihan mitään ei olisi tapahtunut. Ja sitten sen, tässä on yksi syy, miksi mä teen tästä Black Opsista videoita, on se, että Black Ops on kuollut peli. Tai siis sitten kun MV3 tulee, niin kukaan enää ikinä tule koskemaan Black Opsiin, koska tää peli on mitä on, joten tää on vähän niinku jäähyvä Black Opsille, sayonara. Ja sitten tässä huomaatte, että kun mala menee vähän hiljempaa, se johtuu siitä, kun tuolla minimopismit näkyy, että siellä on ihan järjettömästi porukka. Mä ajattelin, että hei, nyt otan nää varmaan päälle. Pelataan varmaan päälle ja otetaan nää. Ja ette arvakaan, mikä kukas ovella pinteli siellä oli piilossa, no Claymorehan se. Ja sitten tässä vuoden bani loikka. Wow. Vähän awesome boss. Awesome boss. Awesome sauce bananas. Joo, eli tosiaankin tää peli on vähän niinku kuollut. Ja toinen asia, mistä mä haluaisin vähän niinku ilmoittaa teille, että mulla on Facebookissa oma hieno fanisivusto, että sen löytää, kun varmaan kirjoittaa Facebookin hakuu Colorhammer, että tykkäätte siitä, että tykkäätte. Ja sitten mä oon yritänyt alkaa Twitterissäkin käyttämään sitä Twitteriä, jos mä saisin jotenkin hienosti päivittäin päivitettyä sitä Twitteriä. En tiedä, miten se lähtee, mutta mä toivoisin, että mä jaksaisin sitä. Mutta siis sen osoite on twitter.com/colorhammeri. Vähän niinku i-päätteinen colorhammer. You know. Ja sitten yksi, mitä te olette varmaan huomannut, mitä mä oon spämmällä YouTube-pagella, on mun livestream, mitä mä yleensä Hessun kanssa olen työskennellyt, tehnyt ja hakannut. Elikkä nyt jos virallisia aikatauluja sanoo, tässä olisi niinku tiistaisin ja torstaisin 18.30 pitäisi alkaa livestreami ja viikonloppuisin saattaisi olla. Viikonloput aika randomi, koska mulla on joskus viikonloppuna tekemistä, niin niitä ei kerkee niitä livestreameja oikein juontamaan. Mutta jos olette kiinnostuneet katsomaan meidän livestreamia, niin tulkaa ihmeessä 6:30 aikaa viikolla. Ja me sit ilmoitellaan, jos on viikonloppuna jotain livestream-touhua. Ja sitten vielä te, jotka pelaatte League of Legendsia, elikkä se ihme tapa vihollisen peisi valitsi champion peli, niin mä oon siitäkin alkamassa tekemään videoita taas. Huhhuh. Nyt aluksi mä teen sellaisen videon, missä mä pelaan oikein kunnon peli ja mä selitän anteeksi ääni menee. Niin mä selitän siitä. Elikkä te, jotka olette pelannut enemmän tätä peliä, niin tajuitte, mitä siinä tapahtuu ja mitä mä selitän. Ja te, jotka ette tajuu sitä, niin älkää huoliko. Mä teen teille videon, jos mä selitän kaiken League of Legendsista. Aloitan basicista asteita ja vähän monimutkaisempia. Sieltä tulee granaatti ja se tappaa mut. Why you so need? Niin mä teen. Aloitan yksinkertaisesta, elikkä yritän vähän selittää. Mä pystyn keskittymään, kun joku idiootti tulee teille. Kattokaa nyt! Kattokaa! Herp derp! My name is Herp! Herp derp! Perhana joskus ottaa päähän tollaset ihmiset, jotka hyppäävät tiellä. Mutta kuitenkin. Taas mä sanoin, mutta kuitenkin. Pitäis lapsi itteni poskelle. Ideana olisi siis, että mä nyt aluksi teen sen basicin lollista, eli League of Legendsista, lolli näiden kavereiden, näin kavereiden kesken. Elikkä, että miten, mikä kannattaa olla niinku hyvä aloittelija, champion ja mikä pelin idea on ja mitä siinä pitää tehdä ja miten erottaa hyvä ja huono pelaaja ja niin edelleen ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja tässä te näette jotain mun MV2-materiaalia, mitä mä löysin tietokoneelta. Jotkut haluaisi MV2, mä nyt otin täältä jotain random klippejä. En tiedä, saattaa olla 3 kuukautta vanhoja. Tai 3 kuukautta vanhaa materiaalia tai jotain vastaamaan, mutta ei ihan sama. Tässä aika nätti spreitä tulee, tai siis spriitä mulle, vaikka itse sanonkin, niin voin paljon paremmin. Lopetan laulaminen. Siihen loppuun. Ja mitähän muuta mulle sanottavaa vielä tähän, että mitähän pelejä mä odottelen? Mitä pelejä odottelen? MV3. Kaikki sanoo, että se on paskapeli, mutta mä en usko teitä kaikkia.
mä annan tämän MV3:lle mahdollisuuden, että mä pelaan sitä. Mä niinku ostan sen pelin, mä pelaan vähän aikaa. Ja mä en tuomitse ennen sitä, tai sitä peliä en tuomitse ennen kuin on pelannut. Että se, nyt mä oon niinku ajattelut, että se on hyvä peli. Sitten jos mä oon pelannut 15 minuuttia, sieltä tulee noobituubi, UMP tai AK-raiskausta, niin sitten on Alt+F4 instanttina. Poistan pelin ja alan pelaamaan Hello Kitty MMOlta. Joka on erittäin loistava peli varmastikin. Mä oon muuten pelannut sit jonkun aikaa. Pelasin silleen vähän aikaa Hello Kitty kaverin kanssa. Sitten mä tein sellaisen tyypin, jonka nimi oli I am not pedophile, niin mä sain bannit, koska mun nimi oli niinku jotenkin tai siis unappropriate, mikä se nyt on suomeksi? No sopimaton. Siis mä vaan yritin selittää ihmisille, että mä en oo oikeesti pedofiili. No, silti tuli bannia. Ja tässä on tällainen hieno klippi taas kerran, jossa mä saan oloni tuntemaan paljon paremmaksi, kun joku sanoo mua koodaajaksi. Se on aina mukavaa, kun sä oot peleissä ja sua sanotaan heti instanttina koodaajaksi. Voi veljet, kun sun tippalinssi oikein tulee siitä kauneudesta. No, mutta tiivistetäänpäs tämä video tähän loppuun. Tykätkää musta Facebookissa, seuratkaa mua Twitterissä, kommentoikaa tähän videoon, mitä te haluatte lisää nähdä, ja kattokaa mun livestreamia. Ja myöskin avatkaa aina kaapit ennen kuin morsut tulee, koska ne tulee ja tappaa ja syö sut. Ja thanks for the video capture color hammer herp derp. Olkaa hyvä videosta.